kirjastokämpäs karkas tulikäisestä, kun paistettiin makkaraa. Ollaan asuttu tuolla ulkorakennuksessa, mutta kun tänään on Lamoireten tytöt tullut tänne meitä viihdyttämään, niin ei mennä saakeli niille voida sanoa, että me johonkin navetassa asuttu. Niin me aloitellaan tää homma ja sen jälkeen pistetään Annat siivoamaan lomaa. Me irtotaan vain. Lasinpesuhommi. Pitää pistää makuuhuone kuntoon, kun on tyttövieraita tulossa, niin jotenkin haluaa aina tänne kallistaa sitten lopussa. Pari porontaljaa, Mikka. Me tapettiin, kun ammuttiin niitä ilotulitteilla. Sopii tähän mennä takan eteen. Kuinka mä kohtelen naisia? Olettaisin, että kohtelet hyvin. Toivoisin tietenkin. Kättelet ja annat tuolia ja kaikkea, sä olet kohtelias. Vaikka käyttäytymään ihan täydellisesti. Niin, en mä tiedä, onko kukaan ihan täydellinen, että aina on oppimista. Nää tytöt taitaa tulla, kato, kuuluu pitkän. Kaukaa kuuluu. Joo, ne huutaa jo tien päästä, että ne on tulossa. Mitäs tässä? Meitä vaikka te saatte tuolta kiikkupaikan. Ei oo nauha. On ihan hyvä kiikku. Ja pitäisikö mä eka pistää tää pihakuntoon niin, että vähän kantelette tohon nuotioon noita roskia. No niin, mutta kato meillä Pitäisikö meidän käydä vähän näyttää sitä taloa ympäri sillä välin, kun tää tässä on niinku turvalleen. Räntsiä, tytölle. Joo, ja tässä on meidän makuuhuone, tässä on kato sijalle oma sänky. Ei oo nauloja näissä sängyissä. Niin uskaltaa istuakin. Miekana pitää sanoa toi kattolakaasta. Se on vähän tollainen, niin meillä on tässä harjoja. Anna! Kuka on hyvä tiskaamaan? Joo, mä oon kaivossa. Oh. Isaankeli, sinä nännistä. Mun lemmikkirotta. Albiino-rotta, punasilmäinen ja kaikkea. Katsotaan miten tytöt tykkää tästä. Täällä on hiiräkin täällä. Ei sinne lahkeeseen. Tuppas katsomaan, onko tää nyt hyvä. Mun mielestä se on aika hyvä. Mitä teillä on opetettu? Ole hyvä. Hei! Kieli pidemmälle. Tää on puolities, mutta kelpaahan se meillä. No kyllähän mä nyt tiedän montakin, jotka on suhun ihastunut. Ja varmaan osaat ne flirttitemput niin, että ei naiset karkuun juokse. Mä uskoisin, että kyllä sä sen rajan silti pidät, että sä mitään haaremia oot perustanut. Näitä voisitte mennä vähän vaihtaa asustusta, niin mennään tuohon naapuriin. Me ollaan vähän sinne velkaan töitä. Niin. Akka lapion varren. Nyt menee akka kaivaa. Ei viitti. Tosi hyvältä tuntui. Jes! Pääs purkaa kaikki aggressia ja sattui yhden viattoman ihmisen selkää. Mäkin tosi usein mä tykkään purkautua jonkun toisen viattoman ihmisen selkään. Tai korvaa. Hyvin usein se on esimerkiksi Jarppi tai Jarno. Ei hyviä likkoja. Likat on ihan innoissaan tuo leikki on keskenäänkin. Ne on aivan märkinä. Ei muuta. Kyllä sä lähdetään naapuriin. Nyt olisi niinku aika lähteä oikein kunnon hommiin, maatilahommiin. Joo, vähän paskan luomista ja... Me tuotiin likat tosiaan tänne vähän navetta hommiin, niin ne pääsee luomaan paskaa ja mitä muuta täällä nyt tarvitseekaan heti alkuun. Hyvä, tehdä. Joo, tässä olisikin vähän tarvetta niille hommille. Eiköhän me pärjätä jotenkin. Eli Ristos tässä justiin likat valittiin, että kuka lähtee lypsää lehmää, kun tytöllä oli heti hallussa tää liike. Se on kumminkin näitä maatilan töitä. Joo. Tää ekaksi kuivaa, koska et sä voi likaasta lehmää lypsää. Kiveksi. Noin. Pistäkää ne joku ämpäri alueen, niin me saadaan sitä priilaa. Kato kunnon oikein, ei mitään sormiotetta, vaan niin kouralla. Hieman tuli linssiin, mutta ei täällä paista edes aurinko. On hyvän näköinen.
Olet tietenkin. Äitinä sun on pakko sanoa Riski tuolta. komea mies. Minkä monen suhde mulla on lehmiä? Ei aavistustakaan. Täällä tytölle saa pikku jekko, kato päästään lehmät tonne niitylle. Me katsottiin, että oli sen verran paljon kevättä rinnoissa, että se on hyvän näköistä, kun likat juoksee lehmien perässä. Se on niin tärkeää, että ne rauhas tänne. Mutta jos ne hätäilee ja lähtee säntäälemään juoksee ja pelkää niitä lehmiä, niin nehän pysyy tuolla. No niin tytöt, tänne päin pitäisi saada ne lehmät. Tytöt, urakat painaa täällä. Tunne päin. Ei nopea! Lopettakaan! Ei niin. Työvoitto, hyvä tytöt. Kyllä teiltä niinku lypsy hoituu, sitten lehmien ajaminen niityltä. Nyt ratsastaa. Mikä meiltä ei hoituisi? Näin meillä päin.